No niin, tossun kädet eteenpäin, siitä lähti. Tuolta lantiopaikalle ja takareisi ja pakara tekee töitä. Olkapään puotat oikealle paikalle ja kertaalle vielä se pää oikealle paikalle. Tätähän tää on. Pää oikealle paikalle, se on hartioiden. Niin, hartioiden välissä, juuri näin. Tässä on paljon hyvää, jos ei paljon huonoakin. Nyt varoitus. No niin, olkapäät oikealle paikalle. Siinä. Siinä kohdalla. Tää on sun enkka, hei. Alle 5 minuutissa hampaat kurkkuun. Ei mun hampaat. Niin, vaan mun. Ja toi Tiina tuli tuossa Foreverin tiskillä uhkailemaan, että tää on ainoa keino, millä mut saadaan kuntoon. Ja me muutaman kerran tavattiin. Hän sitten aina vaan kertoi sitä, että se on niin hyvä juttu. Ja mä kuuntelin, se kuulosti vähän niin kuin mandariini Kiinalta, että mitä siinä oikein tapahtuu, että mitä siinä tehdään, että mitä jotain semmoista voisi olla, mitä mä en ole jo tehnyt. Mulla on vahva sekä yksilö että joukkuelajeissa vahva urheilutausta ja mä oon ihan niin kuin painonnostoon asti veivannut. Että kyllä mä niin kuin luulin tietäväni aika paljon kaikesta ja silti Tiina sai mut jotenkin niin kuin kuuntelee ja miettii, että hitsi toi voi olla hyvä juttu. Tää on merkittävä sulle ton hartian kannalta, kun istut autossa paljon ja oot koneella, niin saat toi hartiaseutu auki. Hyvä, ja jatkuu uloshengityksellä. Lavaat oikealla paikalla, noin. Tässä on just se, että tää on niin raskasta, kun tän tekee oikein. Tässä ei pysty huijaa, varsinkin kun toi kyylä kyttää. PT-merkitys tässä on mulle ihan ehdoton, se on 100%. Mä oon sellainen laiskaperse, että mua ei saisi mihinkään ilman sitä, että mä oon luvannut jollekin jonkun asian. Ja siihen osallistuu silloin sen toisen ihmisen elämä ja aikataulu. Treenerin tehtävänä on katsoa liikkeiden oikea suoritustekniikka, että se on hyvin olennaista siinä harjoittelussa, että ei loukata itteensä eikä tehdä jo niitä vahvoja osa-alueita, vahvistetaan edelleen sitä kehoheikkoa puolta. Näyttää tosi kevyeltä liikkeeltä, mutta oikeasti työskennellään just sieltä kehoheikommalta puolelta ja saadaan semmoiset lihakset työskentelemään, mitkä päivän mittaan on aika lailla huilannut siellä. Mä en uskonut ensin, että voi olla mitään niin kuin tolla tavalla, että se tehoaisi muka noin vähällä, mutta mitään vähäähän tässä ei ole, vaan tää on ihan kokonaisvaltainen treeni koko keholle. Ja hop, hop. Ja uloshengityksellä ylös. Hyvä. Hyvä kai. Toi meni jo hienosti. Kumpi ottaa erävoiton? Hyvä. Anna mennä vain ylös, ylös vaan. Hyvä. Hyvä. Ja huili. Sun lempiliike. Suomalainen aurinkotuoli. Voi ottaa parhaissa asennossa aurinko. Tuosta palikka polvien väliin. Hyvä. Noin, ja sitten kädet kohti suoraan eteenpäin hartian korkeudelle. Siinä. Tämmöisessä asennossa Kaisa ottaa aurinko tänä kesänä. Hyvä. Letti tärisee, niin silloin me tiedetään, että tehdään oikeista asioista töitä. Täältä selkä suorana, leuka pystyyn, sieltä ei paineta kohti rintaa. Noin. Hyvä Kaisa. Pustra-harjoitusohjelma on aina yksilöllinen ja aina lähdetään siitä harjoittelijan omasta harjoittelutasosta liikkeelle. Eli ei tarvitse pelätä sitä, että harjoittelu on ensimmäisellä kerralla liian raskasta, että jaksanko minä tai onko minusta siihen. Niin sen takia Fustra on äärettömän hyvä harjoitusmuoto kaikille ihmisille. No niin, eli Kaisan perusasentohan täällä pikkusen etukenossa. Oikeata ryhtiä lähdetään etsimään sieltä ja totuttelemaan se keho jälleen kerran siihen oikeaan asentoon. Eli nythän keho on tottunut olemaan siellä väärässä asennossa. Nyt näitä asentovirheitä ja näitä elämäntapoja tässä korjaillaan ja mä oon huomannut nyt jo, että mä oon paljon notkeampi ja jaksan paljon enemmän ja tätä taivalta Fustra-maailmaa on takana kuitenkin vasta muutama viikko. Ja homma jatkuu nyt varmaan ainakin vielä pari kuukautta eteenpäin. Ainakin. No niin, hyvä reeni takana. Huomenna jatkuu samat kujeet. Ja sitten kun se harjoitus on tehty aikaisin aamulla, niin voi työpäivän jälkeen hyvällä omalla tunnolla mennä sinne kotisohvalle. Se on ihan oikeasti siis se hapeuttokyky ihan toista luokkaa, kun lähtee aamusta liikkeelle täältä. Niin. Vaikka seura on vähän huonoa, mutta ei mitään. Niin justi. Mä oon samaa mieltä. Tuolta.
Tunne on molemmin puolin. Jos jaksanut kyllä enää yhtään enempää. Kiitos. Tossa vettä ja huomenna nähdään. Yes, Hyvä, kiitos, hyvä reeni. Moi. Moi.